Olen opettanut täällä kotona turvapaikanhakijoita ja suomen kieli on sellainen, joka on heille erittäin tärkeä. Sillä pystytään ottamaan kontaktia kyläläisiin ja sillä pystytään myöskin kotoutumaan tähän ympäristöön parhaalla mahdollisella tavalla. Täällä kylällä on asukkaita, semmoiset 400 ja 60 turvapaikanhakijaa, kaikki ovat nuoria miehiä. Suuri osa heistä on Afganistanista, sitten on muutama Irakista ja sitten joitakin kurdeja. Nämä nuoret miehet on hyvin laidasta ääreen. Jotkut on esimerkiksi finanssialan asiantuntijoita, löytyy parikin sieltä, yliopisto-opiskelijoita, sitten on vaikkapa kaupanpitäjää ja sitten on joitakin, jotka on sekatyömiehiä ja aika harva heistä osaa lukea tai kirjoittaa. Mutta suurin osa pystyy ihan lukemaan vaikkapa länsimaisia aakkosia ja joidenkin kanssa sitten tehdään vähän enemmän työtä.